ei. Muuten Fireplacein ikkun allakin. Paneli on. Tulee sisään nyt. Ei vittu. Olis se katos, saatan. Karkko, tossa sen on, sitä postotetaan sulle. Me pitään sen. Vittu sitä viiksettä. Ei. Osu ainakin siihen. Aattomu. Me ollaan näkymättömiä. Aattomu. Aattomu. No ei se auttanut vaikka sitä kuinka säättömiä. Pingattiin ainakin siihen. Aattomu. Mitäs Tompan lataukset? 5 minuuttia. Loading kopioi sitä vielä tunnin. Niin. Kopioi sitä tunnin. Mitä? Sitä vaan, että... Päätän. Joo, olisiko se sitten vaikka toi kafeedosta joskin vittu? Ei. Mä en sitä mitä. Kafeen vittu. Mä en oo ite vittu. Juu. Juu. Onko? Joku niin ei Janne. Onko kokeillut sitä City Marketin uutta kebappilaa? Okei. Okay. Tääkö sitä jotkut kiinalaiset? No, mä vaan tiedän, kuka sitä pitää, mutta semmonen siihen nyt saatana aukes. Ne pistää aina niitä helvetin ruokansa kuvia siihen näyteikkunaan, että tulee aina vitu huono olo, eikä sitä pysty. Vitun, semmonen satana pahvilautasella oleva tanarin mutsin vittu siinä, ei niitä pysty hyvin helvettiin. Onks tanari vielä tää? Tanarin mutsin vittu pahvilautasella. Se matia kuvia siellä on ja sitten sinä tää vitu makkaraa kahden hapankorpun välissä, niin ei kauheesti vittu kiinnosta. Onks tanari vielä täällä? Sä näet vielä se helvetin äijä, joka ei pessy käsiään ikinä enää siellä keittiössä. Hyi helvetti. Kuka ne oikeesti vittu menee syömään tää semmoista paskaa? Mä otan kaljaa, niin mennäänkö me sieltä seinästä läpi? Tanari mutsin pillu pahvilautasella. No, katteleks sä ikinä niitä miten näyteikkunoita, mutta helvetin salaattikasaahan siinä aina on. Vitu kebabliha höttö vaan sen vitu määräisessä soosissa siinä vaan Tanari mutsin. Sitten siinä on sitä vitu valkoista paskakastiketta päällä, mikä näyttää ihan hirveeltä vittu. Just semmonen vitu spermaroskis vittu, ei sellaista vittu pysty syömään. Come dumpster. Tanarin mutsin pilu spermaroskis. Ei sieltä ainakaan ikinä tullu mitään muuta kuin jätettä. Monterus! Monterus! Mistä sun sammuttiin? Mä vittu ikkunasta! Monterus! Silloin charmi, missä lukee se time to kick ass. Persuda! Vigili on jossain tuolla. Transformer. Mitä vittu? No plädään nyt vittu huora! Fucking whore! Painojen taakse, painojen taakse, plänää! Piino! Ei kun ei, ne sulta muta sitä toisesta huoneesta. Ei ammuta. Ulos! No, wow. Käykö? Ajattelin. Ossi alapuolella sanotaan, että kun se menee Devuserille, niin...
Ammut lattian läpi. Ammut lattian läpi, paitsi että kun se on Vigil, paitsi että kyllä minä kuullaan se. Lattian läpi. Ei se pysty käyttämään mitään actionia. Lattian läpi. Lattian läpi. Nyt se tulee. Nyt se on lähellä. Eissi! Päätänä! Noi kakkeita voi vittu toi jakkeli, vittu se on noin, ei vittu se on hyvä pelaava. Todellisuudessa mä olen paska vittu ja mä en pärjää nyt enää ollenkaan. Siinä oli sun pelin ainoat tapot. On sillä lailla käynyt itse kullekin. No joo. Mikä vittu siinä, että sen saatanan Pipenikessin päälle ei pääse? Ei vittu! Nikä, tuo nurkassa on yksi hyvä downs. Se revattiin, dokki vittu. Tuo kurkku karkkuu. Kurkkaa. Kurkkaa. Vittu, säätän nää. Säätän nää vee. Säätän nää vee. Siellä on vielä yksi jätkä. Marvel. Säätän nää vee. Mennäänkö mä nyt sen eissä? Mä en väärin näköjään, kun se ryöstä. Säätän nää vee. Mä oon pahvilaatikossa. Okei. Niin on ne kymillä. Alakerros. Täällä on notereikä ja täällä on kaidi. Tuollakin oli joku. Oi vittu, se on saatana! Vittu Jarkko! Jarkko! Ota vähän. Oi vittu, kato. Kyllä. Kyllekin. Kyllekin vittu.